Hei! Labora Jumalanpalvelusohjelma on ottanut jälleen askeleen eteenpäin. Nyt saatavana on uusi Labora Jumalanpalvelus Online-ohjelman ensiversio. Ohjelma on valmis palvelemaan monipuolisesti kirkon työntekijöitä. Ohjelmalla pystyt valmistelemaan helposti, nopeasti ja monipuolisesti laajaa materiaalia hyödyntäen Jumalanpalveluksen käsikirjoituksen. Aina kun käynnistät Labora Jumalanpalvelus Online-ohjelman, ohjelma tarkistaa päivitykset ja asentaa ne automaattisesti. Kaikki aineisto haetaan internetin kautta palvelimelta. Voidaksesi käyttää ohjelmaa tarvitset Labora-tilin. Tilin luonti onnistuu helposti ensimmäisen käynnistyksen yhteydessä. Kun olet saanut tilin käyttäjätunnuksen ja salasanan, voit kirjautua ohjelmaan. Ohjelman käynnistyttyä pääset etusivulle. Sivun ylälaidassa on välilehdet aineistopankkiin ja kalenteriin sekä kohdat, mistä pääset luomaan uuden Jumalanpalveluksen, avaamaan aikaisemmin luomasi Jumalanpalveluksen uudelleen muokattavaksi, luomaan oman kaavan tai muokkaamaan jo luomaasi kaavaa. Kalenterista näet kirkkovuoden pyhät, liturgisen värin, päivälle merkityt raamatun kohdat sekä päivän rukouksen. Aineistopankista löydät käsikirjojen materiaalin, virsikirjan ja Jumalanpalvelusten oppaan. Lisäksi mukana on erikielisiä raamattuja ja muun muassa materiaalia kärsimysaikaan ja kuva-aineistoa, mistä löytyy muun muassa kirkkovuoden tunnuskuvat. Ja luonnollisesti kaikki materiaali on myös ruotsinkielisenä. Jumalanpalveluksen suunnittelussa voit helposti rakentaa Jumalanpalveluksen eri osiin valmiita osia valiten tai jo valmista tekstiä muokkaamalla. Voit valita käsikirjoitukseen myös yksiääniset nuotit. Käsikirjoituksen valmistumista voit seurata helposti liikennevaloista. Kun olet saanut kaikki osiot valmiiksi, voit siirtyä tulostuksen puolelle. Tällä pääset muokkaamaan, missä muodossa haluat käsikirjoituksen tulostaa. Voit viedä käsikirjoituksen myös Word-tiedostoon muokattavaksi tekstin käsittelyssä tai PDF-tiedostoksi. Labora Jumalanpalvelus Onlinein yksi uusi hieno ominaisuus on mahdollisuus viedä haluttu materiaali myös PowerPoint-muotoon, jolloin saat kankaalle tai näytölle heijastettavan materiaalin samalla kertaa valmiiksi. Toinen uusi ominaisuus katsoo tulevaisuuteen ja se on mobiili. Tätä kautta voit julkaista materiaalia, minkä kuka tahansa kirkossa kävijä voi avata älylaitteellaan kirkossa sovelluksella. Labora Jumalanpalvelus on ottanut jälleen aimoharppauksen eteenpäin. Ohjelmalla pääset tuomaan materiaalia, mikä palvelee niin työntekijää kuin ennen kaikkea seurakuntaa. Antoisia hetkiä Laboran ja Jumalanpalveluselämän parissa.